Teema tällä viikolla on ihminen ja lähipiiri. Ja se on meillä ihan ensimmäinen teema. Eli nyt jos mä näytän täältä, meillä on täällä materiaalit ja kun sä valmistaudut ykitestiin, niin tässä on nämä ykitestin tärkeimmät teemat. Ja täältä aina löytyy intermediate on se taso, mitä sä tavoittelet, niin jos sä haluat, täällä on myös tekstin ymmärtämisiä, kirjoittamisen, kuuntelun testejä, joita sä voit sitten, kun sulla on aikaa tehdä. Mutta nyt meillä on tämä ensimmäinen teema, intermediate. Sieltä löytyy lisää. Ja mä ajattelin, että me otetaan tänään lämmittelytehtävä tärkeistä ihmisistä. Ja sitten meillä on kaksi kirjaa. Toinen on Ykäänkö vai ykinkö kirja ja sitten toinen on Sisunautti, joka on ihan uusi kirja. Niin me otetaan vähän sieltä molemmista pari tehtävää ja tehdään niitä tehtävätyyppejä, mitä sä tarvitset sitten siellä ykitestissä elokuussa. Niin ei tarvi sitten jännittää. Tehtävätyypit on tuttuja. Joo, mutta aloitetaan tästä. Tässä on ensimmäinen tehtävä. Kuka on sulle tärkeä ihminen? Ja kuka on sulle tärkeä ihminen? Tässä on mun tytär. Hänen nimi on Liia. Ja täällä on mun poika Ali. Ja mun äiti. Hänen nimi on Leena. Ja isä on Reijo. Ja minä olen tässä, mutta olen ihan pieni tyttö. Ja tässä on mun pappa. Ja nämä on paljon muitakin tärkeitä ihmisiä, mutta esimerkiksi nämä ihmiset on mulle tärkeitä. Nyt mä kysyn sulta, Maria, kuka on sulle tärkeä ihminen ja miltä hän näyttää? Millainen persona hän on ja miksi hän on sulle tärkeä. Valitse yksi. Okay. Ja Milagros, tervetuloa mukaan. Kiitos, opettaja. Voit myös vähän katsoa tehtävää. Tämä on warming up -tehtävä, lämmittelytehtävä. Joo. Joo. Minun äiti on tärkeä ihminen minulle, koska hän aina auttaa minua. Kun on joku ongelma, minä soitan hänelle ja hän heti vastaa minua. Hän kannustaa minua. Ja hän aina on ulpia minusta. Hän suka minun lapsista. Minun äiti on keskikäinen. Joo, hän on kaunis nainen. Hän on pitkä hoika ja hänellä on pitkät tummat hiukset. Hänellä on siniset vihreät silmät. Vihreät vai sinivihreät? Vihreät. Joo, okei. Okay. Joo. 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 Haluatko kertoa jotain hänen karaktääristä, minkälainen? Okei, okay, joo. Uh,
Hän on, on ihan rauhallinen ihminen. Ja hän on tosi älykäs. Hän on vähän hän on vähän hän on positiivinen ihminen, mutta joskus kun hän on vihainen, hän voi olla negatiivinen ihminen. Okei. No, hän on ihan hän on todella viisas. Hän on todella viisas. Miten sä sanoisit, mikä ero on, että joku on älykäs ja joku on viisas? Älykäs on smart and Joo. Viisas on wise. Joo, on niin kuin wise. Se on ehkä vähän syvällisempi sitten. Kyllä, joo. Hyvä. On helppo kuvitella sun kuvaus antaa. Mä voin kuvitella mun silmien edessä, minkälainen persona sun äiti on. Se on hyvä kuvaus. Kiitos. Kiitos, Maria. Entäs Milagros? Onko sulla joku tärkeä ihminen, josta voisit vähän kertoa meille? Joo. Mun molemmat vanhempi ovat minulle tärkeätä. Joo. Tärkeätä minulle. Joo. Koska koska he ovat antavat henkeni. Joo, kun ahaa, joo, ovat antaneet mulle elämän. Elämän, joo, kun, koska jos mun eli he antavat he antavat elämään ja he ovat auttaa minua. Mm-hmm. Ja kun mun lapsina. Mm-hmm. Ja he ovat antavat mua advices. Neuvoja, kyllä. Ja, neuvoja, advices, ja he antavat mun ruoka, kun minun lapsina. Niin, totta kai, kyllä. Ruoka joo, myös. He ovat guidance. Joo, eli he voi sanoa, että he ohjasivat minua. Ohjasivat minua. Mun äitini on hän on Akira, like mm-hmm. hardworking. Joo. Akira ja hän vähän I forget. Strict. I forgot the. Voi sanoa tiukka. Ja tiukka. Ja vähän vai paljon? Vähän. Okei, joo. Ja hän hän ain hän opin opin min ain hän aina opin
minua esimerkiksi peso sivus ja sivus kotona tai teskata ja tai silitän vaatteet ja ironing. Ja hän on lyhyt nainen. Okay. Ja lyhyt hiukset, tummat lyhyt hiukset. Hänellä on tummat silmät. Ja vanhemmat ovat kuulut. Joo, he ovat jo kuulleet. Joo. Sama kuin mun isä, hän on Akira ja iloinen. Mutta mun äiti vähän vihainen. Okei. Okay. Joo. Hän oli vähän tiukempi. Joo, ollut ja kun minä olen olin tuhma. Tuhma. Ja tuhma. Bad girl. Hän vihainen. Ja mun isä, hän vähän pikkamies. Ja hän hän toissa Arabiassa. Joo, ja hän toissa Arabiassa paljon vuotta. Joo, monta vuotta tai vähän vaikea. Sä voit sanoa vähän paljon, mutta se on paljon pitkä vuosia, niin se on vaikeampi. Monta vuotta on helppo sanoa. Joo, paljon vuosia. Iloinen ja ostavallinen ja mies ja hän on loving, rakastava, rakastava ja hän children the children joo, hän rakasti lapsiaan hän rakasti lapsia, mutta hän on kuullut, jos. Joo. Hän kuullut, kun 42 vuotta. Ahaa, 42-vuotiaana. Onko tämä age or 42 vuotta sitten, before? Joo, sitten. Then he 42 vuotta sitten. Eli tämä, jos sanot, että 42 vuotta sitten, 32 years before, mutta sitten on mahdollista sanoa 42-vuotiaana, age. Yeah, Bhutana. Yeah, he died on his 42 years old. Okay, eli tämä on oikein 42-vuotiaana. Mm-hmm. Joo. Joo, okei. Kyllä, hyvä, kiitos. Myös on helppo kuvitella sinun vanhemmat, ja mä ajattelen tosi monelle ihmiselle vanhemmat ovat ne tärkeimmät ihmiset, mutta ei ehkä aina. Mä tuossa Marialle sanon, että täällä on mun äiti ja mun isä, ja he ovat myös tärkeitä minulle.
Joo, se oli meidän lämmittelytehtävä ja sitten mennään, otetaanpa täältä vähän tehtäviä. Ja nyt Maria on menossa elokuun ykitestiin, niin tässä on yksi tehtävätyyppi siellä ykitestissä, eli on tällaiset situaatiotehtävät, tilannetehtävät. Ja otetaan ensimmäinen sen tyyppinen tehtävä. Nyt voitte katsoa näitä tehtäviä. Ja tässä on 10 situaatiota. Näkyykö tämä? Onko se tosi pieni? Ottas, nyt mä laitan. En saa sitä. Mä voin vähän aikaa sitä vähän suurentaa, niin näkyykö nyt? Joo, nyt on parempi. Joo. Niin ykitestissä näitä situaatioita tulee ehkä 6-7, joskus voi olla enemmän, ja ne tulee aika nopeasti. Siellä tentaattori tai CD-levyltä he sanovat, että tutustu tehtävään 1, ja sitten sinä katsot sitä, ja sitten he sanovat, että puhu nyt. Ja sulla ei ole paljon aikaa puhua. Eli tämä tehtävätyyppi on sellainen, että noin 20 sekuntia, joskus voi olla 25 sekuntia, maksimi puoli minuuttia sä puhut. Ja nyt sun täytyy kuvitella, että sä olet tässä situaatiossa ja miten sä reagoit, mitä sä puhut. Eli esimerkiksi nyt vaikka, jos me valitaan sinulle vaikka tämä numero 2, niin juuri äsken lämmittelytehtävä oli sellainen, että kuvaile ystävälle, millainen sinun äiti on. Mutta se täytyy tehdä vähän nopeammin. Tai sitten täällä voi olla isä tai sisko tai veli ja sitten täytyy kertoa. Mutta nämä ei ehkä ole ihan tyypillisiä tehtäviä, ne on enemmän sellaisia reagointeja, kuten tämä 1. Tai sitten voi olla, katso taas, ehkä toi numero 9 voisi olla sulle hyvä tehtävä tänään. Jos Maria nyt katsot tämän tehtävän 9 ja ajattele, että sulla on joku perhejuhla kotona nyt viikonloppuna. Mieti, mikä juhla se on. Onko se syntymäpäivä, onko se hääjuhla, häiden vuosipäivä, onko joku toinen perhejuhla, ehkä mikä se voisi olla. Ja sitten sun pitäisi kutsua ystävä juhliin ja sun pitäisi antaa ohjeet, miten tässä juhlassa voisi pukeutua tai käyttäytyä. Niin mitä Maria ajattelet, onko tämä tehtävä sulle ok? Joo. Joo. Ymmärrätkö kaikki sanat? Joo. Joo. Sitten odotas, mä laitan sen vähän pienemmäksi ja haetaan se uudestaan tuolta. Niin nyt se menee vähän pienemmäksi, niin mä kirjoitan tänne, mitä sä puhut. Eli oletko valmis puhumaan numero 9? Oletko Maria valmis? Joo. Joo, ja ajattele, että mä olen sun ystävä esimerkiksi. Hei, ensi viikolla lauantaina 3. syyskuuta
me järjestämme etupihalla mun tuttareni Santereilla. Voisitko tulla mukaan? Meillä on sellainen teema, että me puemme punaiset vaatteet. Onko sulla jotakin ruoka-allergia? Minä muistan, että sinulla ei ole joku allergia, mutta sinun perhe voi tulla mukaan. Ja onko heillä joku ruoka-allergia ilmoita hän etukäteen? Sinä voit soita mulle, koska meillä on lihaa tai alkoholia juhlassa. So, tule hän mukaan. Tule mukaan tai tervetuloa mukaan. Ja tervetuloa mukaan. Joo. Sanoitko sä kellon ajan, mihin aikaan? Ah, ei. Kello 5 iltapäivällä. 5 iltapäivällä. Yeah. Joo. Joo. Ja tuossa ihan ensimmäisessä lauseessa en ole ihan varma, sainko, mitä sanoit. Ensi viikolla lauantaina voimme. Mitä me voimme, muistatko? Ehkä se on me järjestämme. Joo. Nyt se on ok. Järjestämme. Joo, mä laitan tuohon näin, että järjestämme juhlat. Ja sitten voisi ehkä sanoa vain, että etupihalla on mun tyttäreni synttärit. Meidän etupihalla on mun tyttäreni synttärit. Joo, voisitko tulla mukaan? Ja sitten teillä on myös teemasynttärit, on punaiset vaatteet. Ja jos on aikaa, nyt koska tämän repliikin pituus on tosi lyhyt, se voi olla 20 sekuntia tai 25 sekuntia, niin sä et ehdi sanoa tätä kaikkea. Eli sitten YKI-testissä, kun on näitä tilannetehtäviä, niin ne on aika lyhyitä. Mä en nyt tänään ota kelloa, mutta sitten jos tulet tunneille vähän lähempänä sitä testiä, niin sitten mä voin ottaa myös kellon, niin sä näet, että se 30 minuuttia menee tosi nopeasti. Mutta tämä kysymys, että onko sulla jotain ruoka-allergiaa, se on hyvä ja se sopii tähän tosi hyvin. Ja sitten myös on hyvä kertoa, että mitä siellä juhlassa tarjotaan, miten valmistaudutaan. Joo, hyvä, kiitoksia. No, Milagros, toi 10 voisi olla ehkä sulle sopiva. Ja se on vähän samantyyppinen kuin Marian, mutta nyt sun pitäisi kutsua ystävä sun kotiin. Ja nyt sun täytyisi kertoa, että miten ystävä voisi valmistautua, mitä hän tarvitsee mukana. Ja moi, kaveri, minä haluan kutsua syömään kotiin. Jos sä ota grilla kana mukaan tai vihanneksia
grillamme mun kutin. Mm-hmm. Joo. Voinko kutsun sun perheen tuli mukaan sinua? Joo. Mun kutin. Joo. Tervetuloa. Tervetuloa, joo. Joo, kyllä, se on hyvä. Ja kiitos. Ja ihan sama juttu, tämäkin on vielä aika pitkä, eli menee varmasti enemmän kuin puoli minuuttia, mutta hyviä asioita. Eli mä haluan kutsua sut syömään mun kotiin. Ota kanaa mukaan, grillikanaa ja ehkä vihanneksia, niin sitten grillataan ja myös sun perhe on tervetullut mukaan, samoin kuin Marialla oli täällä perhe myös tervetuloa mukaan. Eli voit tulla koko perheen kanssa. Joo. Hyvä. Ihan. Joo, kiitoksia. Ja jatketaan tuosta juhlateemasta. Nyt mä vaihdan. Täältä otetaan täältä Sisunautti-kirjasta kertomisen tehtävä. Ja voitte ihan rauhassa katsoa pienen hetken. Tässä on A, B tai C. Ja nyt Maria sitten elokuussa siinä testissä, niin eka tehtävä on kertomisen tehtävä. Se on sellainen vähän lämmittelytehtävä ja siinä tavallisesti ei ole variantteja, eli et voi valita, mutta nyt kun me harjoitellaan, niin voi valita. Ja katsotaas, tässä on nyt aikaa 1,5 minuuttia puhua. Ehkä mä otan kellosta vähän teille aikaa, niin sitten tulee sellainen realistinen fiilis siitä, että kuinka paljon, kuinka kauan siinä menee. Ja nyt voitte katsoa, että tässä on parhaat juhlat, joissa sä olet ollut, voit kertoa. Nämä on sellaisia ideakysymyksiä, ei ole pakko vastata kaikkiin, mutta jos saat näistä jotakin ideoita, niin voit käyttää. B on hyvä lahja ja sitten C on elämässä pitää olla yllätyksiä. Tykkäätkö, että kaikki ei mene tasaisesti saman rutiinin mukaan, vaan tulee muutoksia. Valitse A tai B tai C ja sitten mä annan kellosta sulle 1,5 minuuttia aikaa kertoa tästä aiheesta. Ehditkö Maria katsoa? Joo, mutta se on ihan sama kuin mielipide. Joo, jatka vielä. Okei. Okay. Että se näyttää ihan kuin mielipide. Tämä kertominen tehtävä näyttää ihan kuin mielipide. Joo, eli mikä ero on kertomisen ja mielipiteen, kertomisen ja mielipiteen tehtävissä, niin siinä on kyllä ero. Eli se voi olla, että se vähän näyttää samalta, mutta tämä kertominen on sellainen story. Eli se on sellainen esimerkiksi, no tämä ensimmäinen on ehkä helpompi ajatella,
Eli se on, sun ei tarvitse ajatella niin paljon tässä tehtävässä, vain joku pieni story, pieni tarina ehkä sun omasta elämästä. Ja myös tässä B:ssä, niin sä vaan kerrot, että mikä on sun sellainen normaali tapa, miten sä toimit. Mutta sitten näissä mielipidetehtävissä, niin näissä sun todella täytyy vähän vertailla. Sä voit olla samaa mieltä tai sä voit olla eri mieltä ja sun täytyy käyttää niitä fraaseja mun mielestä. Kyllä tai ei, tai mä olen samaa mieltä, mä olen eri mieltä, tai minä ajattelen ja minä vastustan, minä vaikka uskon, minä luulen, tämän tyyppisiä fraaseja sun täytyy käyttää, mutta tämä kertomisen tehtävä on sellainen vähän helpompi, sun ei tarvitse vielä antaa siitä mielipidettä, vaan se voi olla vähän niin kuin tarina. Auttaako tämä, Maria, sua? Joo, kiitoksia. Joo, joo. Eli tämä on niin kuin helpompi tehtävä tämä kertominen, koska se on vain, ei tarvitse niin syvällisesti ajatella sitä, vaan pikku story. Niin kokeillaan, tehdään sitten vielä mielipide, niin sä ehkä siellä sitten saat kokemuksen myöskin siitä, että mikä ero tehtävätyypeissä on. Mikä olisi sun valinta näistä? Ehkä B on parempi. Joo, joo. Kyllä minä annan paljon lahjoja ystäville tai viraille joku tulee minun luona kotiin. Minusta hyvä lahja on on lahjakortti, koska sinä voit mennä kaupaan ja mennä ostamaan asiaa, joka sinä tarvitset. Kerran olin saanut minä sain 100 euroa lahjakortti, kun olin valmistunut koulusta. Ja minä muistin, että se on tosi onnellinen. Minä olin tosi onnellinen tai iloinen, koska minä menin kaupaan. Minä menin kaupaan ja ostin paljon tavaroita, jotka minä tarvitsin. Sillä aika. Minä tukkaan, kun joku antaa minulle lahja. Minä tukkaan, kun joku antaa minulle lahjakortti tai rahaa. Okay. Joo, eli nyt sait kokemuksen siitä, että 1,5 minuuttia on tämän verran. Halusitko lisätä jotakin vielä? Nyt saat vielä yhden lauseen sanoa. Minä tukkaan, että joku antaa mulle rahaa, koska minä voin ostaa itse kaupasta jotakin, että minä tarvitsen. Ja kun joku antaa minulle lahjaa, joka minä en tarvitse. Se voi mennä ehkä varastoon tai roskikseen. Se ei auta, se ei ole ympäristöystävällistä. Kyllä, se on ihan totta. Ja mä luulen, että aika monella meistä on paljon sellaista tavaraa, jota me emme paljon tarvitse, niin se on ihan ehkä moderni tapa. Hyvä.
No tässä sun vastauksessa siinä oli elementtejä jo mielipiteestä, eli tämä sun vastaus nyt kun kerroit nämä kaikki, niin se olisi voinut olla myös kuin mielipide, mutta oikeastaan niin kuin tähän asti, mitä sä kerroit, mitä sä ehditkin kertoa siinä yhden ja puolen minuutin aikana, niin se oli sellainen story, joka riittää tässä tehtävässä. Joo, mutta tosi, tosi hyvä. Kiitos paljon. Ja nyt Milagros, ehditkö sä katsoa? Mä laitan mun tuulettimen päälle. Täällä alkaa tulla taas kuuma. Niin ehditkö katsoa, mikä sun, mistä sä haluat kertoa? Ensimmäinen. Okei, okay. Joo. Parhaat juhlat. Yeah. Joo. Parhaat. Better. Joo, the best. The best, okei. Okay. Joo. Mielestäni paras juhla on hää. Mm-hmm. Yeah. Koska se on tärkeää kaikille. Koska jokainen nainen haaville hyvästä, mukavasta illisyydestä ja nainen voi kautta happukua itinkin Filippiinien kulttuurista. Ja hat julia on iso julia Filippiinillä. Mm-hmm. Joo. Se on kaikki sukulaisia tai kaveri ostava ystäviä tuli mukaan. Mm. Joo. Sulla on vielä 10 sekuntia aikaa kertoa. Kerro joku esimerkki. Esimerkiksi Filippiinillä Julia on ihanaa, mukavasta tai it's a luxury, something like that, yeah. Ylellisiä. Ylellisiä, extravagance, yeah. And yeah. Also like myöskin on se on nainen unta. Like a woman dream. Yeah. Se on myös naisten unelma. Naisten, yeah. Mitä? Mitä? Unelma. Yeah. Joo. Unelma. Joo. Yeah. Okay. Julia. Se on tärkeä Filippiinillä, koska nainen ja miehet stay together in one home. Joo, he eivät voi asua yhdessä. Asua yhdessä. Joo. Ennen häitä. Yeah. Joo, okei. Tosi hyvä, kiitos. Ja tässä myös, Milagros, sulla oli vähän elementtejä tuolta mielipiteestä, mutta kuitenkin, koska tämä on sellainen kuvaus, description, että
minkälaiset ne hääjuhlat ovat ja sellainen, niin tämä menee ihan hyvin vielä tähän kertomisen kategoriaan, mutta tässä ei tarvitse olla vielä mielipidettä, vaan tässä riittää se, että sä kerrot siitä, millainen hääjuhla on Filippiineillä ja jokainen nainen haaveilee hyvistä, mukavista juhlista ja hienosta hääpuvusta ja se on iso juhla, sukulaiset ja ystävät, kaikki tulevat mukaan ja ne ovat ylellisiä, luxurious, ja ne ovat myös naisten unelma, ehkä myös miesten. Se on tärkeä, merkityksellinen, se on meaningful, merkityksellinen juhla. Joo. Koska naiset ja miehet eivät voi asua yhdessä. He eivät voi asua samassa kodissa. Joo. Kiitos paljon, opettaja. Kiitoksia. Hienot vastaukset. Ja sitten otetaan vielä, katsotaan teille vielä nyt yhdet mielipiteet. Mä tarkistan täältä, olisiko täällä teille sopiva. Miltäs näyttää tämä? Tämä on Sisunnautti kirjasta ihminen ja lähipiiri mielipidetehtävä. Tässä on 3 esimerkkiä. Ja tämä on normaalisti YKI-testissä se viimeinen tehtävä. Ja aikaa on vähän enemmän, on 2 minuuttia. Ja saa myös valmistautua vähän aikaa. Tavallisesti noin 1 minuutti. Sä voit ihan kirjoittaa paperille jotakin ideoita, mitä sä haluat puhua. Ja tässä tehtävässä normaalisti siellä on 1 tai 2, joskus voi olla 3 varianttia. Eli sä valitset yhden, mikä teema sua kiinnostaa tai mistä sulla ehkä on hyvin sanoja, mikä on sellainen, mistä sä haluat puhua 2 minuuttia. Ja koska tämän tehtävätyypin nimi on mielipide, niin siellä sun täytyy kertoa, mitä sä ajattelet tästä asiasta, josta sä puhut. Ja sun ei tarvitse olla samaa mieltä kuin tämä otsikko. Eli ole samaa mieltä tai ole eri mieltä. Tärkeää on se, että sä kerrot sun ajatuksia. Mielestäni mä ajattelen, mä luulen, uskon, vastustan ja niin edelleen. Voit käyttää erilaisia fraaseja siinä. Tässä on nyt 3. Sosiaalinen media tekee paineita, pressure. Ihmiset ottavat kauniita kuvia itsestä ja julkaisevat sosiaaliseen mediaan ja sitten täytyy ehkä näyttää hyvältä tai sitten ei. Se voi olla, on erilaisia tapoja. B, partnerin, eli jos esimerkiksi on nainen ja mies tai nainen ja nainen, mies, miten se sitten onkaan, on pariskunta. Partnerin täytyy näyttää hyvältä toista henkilöä varten. Eli onko tärkeää, kun on parisuhde, että sä näytät hyvältä sun puolisolle? Oletko sä samaa mieltä, oletko sä eri mieltä? Ja sitten tässä on vielä veri, on se blood. Veri on vettä, vesi, vettä, sakeampaa. Eli se on vahvempaa, vahvempi. Veri on vahvempi kuin vesi. Niin onko ystävä tärkeämpi kuin sukulaiset? Mitä sä ajattelet tästä? Niin
nyt voit hetken aikaa ajatella ja Maria, kun löydät sulle sopivan, mistä haluat kertoa sun mielipiteen, niin mä otan täältä kellosta sulle 2 minuuttia aikaa. Onko sulle? Mielestäni sosiaalinen media aiheuttaa paineita, koska ihmiset aina laittavat hyviä kuvia ja taudelliset kuvat internetissä. Tämä ei ole totta, mutta kun toinen ihminen nauttaa tätä kuvia, se aiheutuu stressiä ihmiselle. Ja ihmiset tuntevat kateellisia. Minä luulen, että se ei ole hyvä hyvinvoinnille. Koska sosiaalinen media ei ole ihan totta, kaikki on keinotunteisia. Siellä on Marialla lapset varmaan ilta puuhissa, niin vähän ei haittaa mitään. Jatka vaan sit, kun voit. Se on sellaista elämä internetissä, että aina kun on kotona opiskelemassa, niin joo, ei haittaa mitään, Maria. Otetaan vaikka Milagros tässä välissä, niin saat lisätä vielä, jos sulle tulee joku ajatus, niin voit ihan rauhassa siellä sanoa lapsille. Löysitkö Milagros sulle sopivan mielipiteen tästä? Valitsä opettaja. Joo. A tai B tai C. C. Onko minä haluan? Joo. Ja vastaako tai? Joo, se on hyvä. Eli ovatko ystävät vai sukulaiset tärkeämpiä? Mutta sukulaiset on tosi tärkeä tai ostavia. Koska sukulaisia on on viri, like on the blood. Sukulaisilla on sama veri. Sukulaisille on sama veri, mutta ostavat ei ole sama veri, mutta ostava ei sama veri, mutta joskus ostava kuin kun sama veri, kun heillä on hyvä ostava auta minua tai cheer up.
olisiko se niin kuin kannustavat tai rohkaisevat tai tukevat? Joo. Joo. Yeah. Haluatko? Joo. Nyt olisi 2 minuuttia täynnä. Eli yeah. jos sä haluat yhden lauseen vielä lisätä, niin voit lisätä. Onko joku? Mikä tarkoittaa tukkata? Okei, okay, like. Joo. Onko sukulaista pakko? Joo. Tukkata. Joo. Onko se must tykätä joo. sukulaisista? Että jos joku sukulainen ei ole mukava, niin onko sun pakko tykätä hänestä? Joo, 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 se on tärkeää ja pakko tukata, koska kun sama viri kun näyttää rakas, love, rakkaus, rakkaus ja unity, ytystisa, like togetherness and yeah, unity. Joo. Yhteisö tai sitten yhteisyys. Joo. On tärkeä. Joo, on joo. tärkeä. Ja voi sanoa, että on myös tärkeää pitää yhtä. Pitää yhtä. Tai sitten pitää yhteyttä sukulaisiin. Eli kun on sama veri, niin sitten se yhteys täytyy säilyttää. Yhteisyys on tärkeä. Sukulaisista on pakko tykätä ja rakastaa, vaikka kaikki eivät aina ole ihan samanlaisia persoonia kuin sinä. Joo. Joo. Hyvä. Kiitos. Kiitos Milagros. Ja nyt kokeillaan, Maria, mikä sun tilanne on? Joo, nyt on parempi. No niin, voitko vähän jatkaa vielä? Sulla oli, mä ajattelen, noin 1,5 minuuttia sulla on vielä aikaa jatkaa, niin jos okay. vähän vielä lisää. Ole. Pitäisi olla varovainen, jos kautta sosiaalinen media, koska se on kaksiteräinen miekka. Se ei ole ala puhua, ala jutella sinun ongelmia internetissä, koska se joku paha ihminen voi ottaa sama asia ja blackmail. Joo. Okei. Joo. Sinua, joo. Kyllä. Minusta kun ihminen ihmiset ovat onnellisia tai tutuvaisia, he eivät nauta siitä internetissä. Mielestäni kun ihmiset ovat surullinen tai epätutuvaisia, he laittavat hyviä kuvia internetissä ja se auttaa, että he tuntevat paremmalta. Joo. Hyvä. Mä luulen, että noin voi olla, että meni jo vähän enemmänkin kuin 1,5 minuuttia, mutta tosi hienot kommentit ja mä katson tässä, ihmiset laittavat täydellisiä kuvia internettiin tai nettiin, mutta kun toinen ihminen katsoo kuvia, niin helposti tulee stressiä ja ihmiset tuntevat kateutta. Eli
kaikki näyttää tosi tosi hyvältä, vaikka se ei ole ihan todellinen tilanne. Se ei ole hyvä hyvinvoinnille. Se on keinotekoista. Se on kuin muovia. Ja mistä tunnet fraasin kaksiteräinen miekka? Onko se? Joo, minä käytän Google, mm-hmm. että it's a double-edged sword. So. Joo, joo. Se on ihan... Okei, se on okei. Se on kaksiteräinen miekka. Siinä on hyviä puolia ja huonoja puolia. Se on kaksiteräinen miekka. Se on ihan hieno fraasi. Hyvä. Älä juttele sun ongelmista netistä, koska joku paha ihminen voi ottaa asian. Ja mä kirjoitin tähän, sä et sanonut tätä, käyttää sinua vastaan, eli use against you. Eli voi käyttää sinua vastaan. Tai sitten sä sanoit satuttaa sinua. Eli se on myös hyvä. Hän voi satuttaa sinua. Ja sun mielipide tässä tulee. Eli minun mielestä, kun ihmiset on onnellisia, tyytyväisiä, he eivät näytä sitä netissä. Mutta kun he ovat surullisia tai tyytymättömiä, niin sitten he etsivät sitä hyvää mieltä, hyvää oloa netistä. Ja tuntevat olonsa paremmaksi. Erinomaisia lauseita, tosi hienoja lauseita, Maria. Kiitos hyvistä esimerkkeistä. Joo. No niin, mutta meillä tunti meni tänään tosi nopeasti ja saatiin hienoja esimerkkejä. Kiitos paljon, kun vielä näin myöhään perjantai-iltana tulitte mukaan juttelemaan. Kiitos. Kiitos. Kiitos paljon ja oikein hyvää viikonloppua. Ja kiitos, nyt varmasti iltahommat alkaa. Niin. Joo, hei, kiitos. Hei, kiitos. Hei, hei. Kiitos. Moi moi. No moi. Tervetuloa.